tänne kokkiset kilpailuun. Minä olen Alice Strasser, tässä kilpailen. Loviisa Herkkusuu, Harri Ananas, Robert Suklaa. Moi. Tuomareni Iina Toivio, mikä onkaan? Etkö sinä ikinä muista? Tarjoilija kokki Kaisa Pirttilahti. Ja herra Lähtisosi. Tuomarit, kertokaa ainekset. Lumi ja sokeri. Mausteina saa käyttää neulasia ja oksia. Missä se lumi on? Ettekö ymmärtäneet tehtävää? Lumi pitää hakea itse pihalta. Vauhtia, aikaa 5 minuuttia. Kello käy. Hän on syötäviä. Tääkin haisee puoliselle. Kauhean me hansulla pekkiin kasveja. Ja sit kohta. Yksi polari. Tämä on Robert Suklaan. Ei kyllä ainakaan maistu kovin terveelliseltä. Liikaa sokeria. Vaan jos ei tämä maistu miltään. Tässä ei maistu paljon muuta kuin sokeri. Tämän kisan voittaja saa menolipun Virttaalle. Ja voittaja on Robert. Onneksi olkoon.